Tässä videossa mä avaan taas lisää näitä Gen 7 peitsipakettia. Eli moi vaan kaikille! Eli siis olin sanonut viime videossa, että saatan tehdä uuden videon, jossa avaan lisää näitä petsipakettia, ja nyt mä teen jo uuden videon, koska mä löysin aika nopeasti lisää näitä petsejä. Ja menin ostamaan 4 pakettia petsejä. 3 semmoista pientä ja 1 isomman, niin nyt ajattelin, nytten tässä videossa avaan ne paketit. Ja pidemmittä puheitta mennään suoraan avaamaan niitä paketteja. Siis nämä 4 pakettia. Että tällaisen, jossa on kissa ja aksalootti, sekä sitten 3, missä on 1 petsiä jokaisessa. Ja voisin nyt jopa aloittaa tästä avaamaan. Että avataan ekana nämä paketit, missä on vain 1 petsi. Elikkä siis tämä avataan ensimmäisenä. Mä itse asiassa ajattelin tehdä sille, että mä avaan jokaisen näistä 3 kappaleesta. Ja sitten näytän ne samaan aikaan ne kaikki petsit. Mä esittelen nyt nopeasti nämä kortit, että tässä on tämän hevosen, että sillä on tämän näköinen kortti. Sitten tuolla saukolla on tämän näköinen kortti. Ja sitten tällä puudelilla on tämän näköinen kortti. Ja tässä on ne 3 petsiä ja tässä on tämä, miltä tämä puudeli näyttää. Ja tämä on aika hyvin samannäköinen kuin se vanhempi versio. Että se on aika samannäköinen jopa tämän petsin kanssa. Mutta kuitenkin hän on hyvin kivan näköinen. Ja sitten tässä on siis tämä hevospetsi. Näin omasta mielestä niin tää on kivan näköinen hevospetsi, koska ennen ei oikein ole semmosia kylmäverisiä tai semmosia vähän tai siis ei oikein semmosia raskasrakenteisempia petsiä ei ole tehty ennen. Ainakaan ei tietääkseni. Ja sitten tässä on tämä saukko. Näin omasta mielestäni niin tää saukkapetsi on hyvin suloisen näköinen. Sitten tavaraina oli tullut harja ja sitten hevosella ämpäri ja sitten saukolle tuli kiikarit. Nyt olisi vuorossa avata tämä isompi laatikko. Ja tämäkin paketti on aika suloisen näköinen silleen ulkoilta. Että molemmilla puolilla just on näitä näkyy petsejä kuvissa. Mutta nyt avataan myös tämä. Elikkäs nyt tässä on tämä pakkaus pois tuolta laatikosta. Ja nyt pitää nämä enää irrottaa täältä. Elikkä siis tässä on
sitten toin äskeisen paketin sisältä. Ja nämä lasit voi varmaankin mahtua tälle kissalle. Oi. En nyt saanut kauhean mitenkään hyvin niitä laitettua, mutta no nyt ne ainakin sillä näyttäisi olevan päällä kuitenkin. Mutta ei mitenkään parhaiten. Mutta nyt tässä näkyy vähän lähempää tämä Axolotl Little Pet Shop. Ja tässä näkyy sitten tämä kissa. Ja itse ainakin pidän tästä, miltä tämä kissa näyttää. Että pidän myös tämän väreistä ja tämä on mun mielestä kivan näköinen. Mutta tässä sitten näkyy nämä kaikki näistä paketeista tulleet petsit. Ja nyt kuvaamisen jälkeen huomasin, että täällä laatikossa oli tämän taustan takana se lappu, missä se, tai tämän laatikon nämä paperilaput. Ja tuolta sitten löytyi tämän näköinen. Elikkä siis nyt tässä on nyt tämän videon kaikki petsit, mitä nyt avasin. Ja vielä en osaa sanoa yhtään, teinkö enää yhtään näistä Gen 7 petsistä yhtään enempää videoita. Mutta kuitenkin toivon, että tykkäsit tästä videosta. Ja se olisi nyt hei hei!